Tiedätkö, minkä takia siipiä yleensä tipataan? No, kun siipe keksittiin puffaloissa 60-luvulla, keksittiin sana ympärille semmoisen pupun äh, niin ainakin tarinan mukaan oli sattumien summa, että siipien sivuun tuli tarjolle nimenomaan blue cheese dippi ja selleri. Sen lisäksi, että dippi maistuu törkeä hyvältä, niin siitä on oikeasti hyötyäkin. Se dippi nimittäin leikkaa sitä kastikkeen tulisuutta ja etikkaisuutta. Elämänkaru faktahan on kuitenkin se, että yhdellä dipillä siipien kanssa ei tule muuta kuin vihaseksi. Itellä henki yleensä yhdellä tai kahdella lisää dipillä liikkeelle heti käy. Tärkein. Näin elämässä tulee huomattavasti vähemmän pettymyksiä.